Viikon toinen uutuuslevylistan siellä 33 on vuoden 95 tangokuningatar Marita Taavitsaisen 10-vuotistaiteilijajuhlakokoelma. Tiistaina Helsingissä esiintyvän Black Sabbathin kokoelma on sijaa ylempänä. Niin kaikki ohi kiitävää. Top 30 tuntumassa on Juha Tapio. Marita Taavitsaisen uusi kokoelma sisältää myös 3 ennen julkaisematonta kappaletta. Ensi viikolla Taavitsainen esiintyy 10-vuotistaiteilijajuhlansa kunniaksi Jari Sillanpään kanssa tangomarkkinoilla. Ihanaa! Kent romahtaa listan sijalle 30. Mombasa hitin alun perin tulkinut Taiska tsemppaa kokoelmallaan siellä 29. Jorma Kärjäisen toisen sololevyn edellä on tänään Kaustisilla esiintyvä Technicolor. Sijaa ylempänä on portugalilaislaulaja Marisa. Within Temptationin edellä on kanadalais-ranskalainen musa- ja businessmies Kama Ro. Siellä 23 on nyt myös mustia asusteita käyttävä jenkkiduo White Stripes. Viikon putoaja on Proge Heavyn pitkän linjan yhtye Dream Theater. Bändin 8. levy romahtaa 15 sijaa alaspäin. Viikon seuraava uutuuslevy on helsinkiläisen The Five Corners Quintetin omaperäinen Retro Jazz-levy. Five Corners Quintet on löytänyt soundinsa 60-luvun savuisesta jatsista, Dave Brubeckin, John Coltranein ja Miles Davisin perinteestä. Ei kannata yrittää korjata sellaista, mikä ei ole edes rikki, yhtyeen tuottaja Tuomas Kallio on sanonut. Moi Kärtsö ja Sami, kiitokset, että päästiin teidän treenikselle tänne näin katsastamaan. Meidän arkipyhättö. Joo, tämähän on hienon näköinen paikka. Kohta haastellaan teitä, mutta sitä ennen katsotaan nyt pieni pätkä teidän uudesta DVD:stä, jossa koko Suomen metalliskene örisee Valtarin biisitahtiin. Äsken nähtiin pieni pätkä teidän Rare Species Alive DVD:stä, joka oli vielä viime viikolla Suomen virallisen musa-DVD-listan kakkosena. Miten hyvin teidän mielessä toi DVD summaa teidän uran? Aika hyvin itse asiassa, koska siinä on semmoinen yli 2 tunnin kestävä bonus, niin kuin ikään kuin home video historiikki, jossa käydään läpi kaikki nämä tempaukset, mitä on tullut äänetty. Siellä niitä tempauksia onkin jonkun verran. Siellä on siis siinä, paitsi että siinä on teidän live-keikkaista musavideot, niin tosiaan sitä bonusmateriaalia riittää. Ja niin kuin tuossa nähtiin, niin siellä tosiaan oli niin kuin ainakin puolet 90-luvun Suomen metalliskenestä huutamassa yhtä aikaa. Joo, siis mehän ollaan kauheasti vuosien varrella niin kuin filmattu ja otettu talteen niin kuin kaikkea tämmöisiä hauskoja tapahtumia. Mulla on mun iso prodigi Late, joka on vastuussa suuremmaksi osaksi tämän bonusmatskun kuvaamisesta. Niin se aina kun tulee jotain mielenkiintoista, niin se on kameran kanssa ollut paikalla. Et nyt on, vihdoin saatiin hyödynnettyä niitä filmejä. Sinänsä ihan niin. Aika kauas kantosta niin kun ajatella, että varsinkaan silloin te olette kuvannut, että silloin kun DVD:t ei vielä ollut olemassakaan. Niissä on se hyvä puoli, että kaikki ei muista itsekään, mitä siellä on tehnyt. On jännä katsella. Näin on. No, siis monet bändit tekee nyt musiikki-DVD:tä. Mitä erikoista teidän mielestä nyt Valtarin musiikki-DVD:ssä on? No just se, että se on ensinnäkin niin pitkä, että siinä on 4 tuntia täyspainosta kamaa hyvillä soundilla ja hyvällä kuvalla. Ja just se, että siinä on niinku tavallaan, ja sitten siinä on niinku bonuksena tässä Suomen editionissa, niin on sitten vielä se Jee Jee Sinfonia-levy, jota jengi on kysellyt netissä ympäri maailmaa niinku vuosien varrella. Se on nyt niinku julkaistu uudestaan sitten DVD-yhteydessä. Mä kattelin niitä ekstraa, niin kattelin tuossa vuonna 94 nauhoitettu siis So Fine-levyä, niin tuota, siinä jylisee tämmönen, mikäs se oli? Kallio Lesbian? Back in Choir. Mikäs niiden story on? Story on se, että kaljakassit mukaan ja tulkaa huutaa levylle jotain. Kaikki frendejä, kenellä on miehekäs ääni. Niin. Hirveästi teillä oli siellä kavereita. Minkälainen meininki? Muistatteko sitten vuonna 94, minkälainen meininki siellä studiossa silloin oli? Oikein rento ja kiva. Ja rajukin vähän.